Hei! Shakespeare-esitykseni promokiertue seikkailee tänään Helsingin kirjamessuilla. Tuossa takanani näkyvällä lavalla on kohta alkamassa kansallisteatterin pääjohtajan Mika Myllyahon luotsaama keskustelu Shakespearen näytelmistä ja erityisesti Rikard III:sta ja Macbethistä, joiden ensi-illat ovat pian kansallisteatterissa. Mutta myös pienemmät teatterit ovat huomioineet Shakespearen ympävuoden. Hyvänä esimerkkinä kuluneella viikolla ensi-iltansa saanut Sekaisin Willistä Shakespeare from Perry Dummies Valtimoteatterissa Helsingissä. Ensi kerralla kerron lähemmin omasta Shakespeare-esityksestäni sekä pohdin sitä, miten ihmeessä on mahdollista, että yli 400 vuotta sitten kirjoitetut tekstit ovat yhä ajankohtaisia ja koskettavat meitä kaikkia. Per infinit varajat, Shakespearen naiset sanoin sävelin torstaina 10. päivä marraskuuta kello 19 Helsingissä kansallissalissa osoitteessa Aleksanterin katu 44. Liput lippupisteestä ja tuntia ennen ovelta. No niin, varmaan voidaan.